Suunnitelma. Pupupuuro ja Vatteripatteri piilottelevat puskassa. Pupupuuro on apina ja paskoo miinoja. Vatteripatteri on kameleontti ja vetää viholliset miinoihin. Tää on uusi. Ei täällä oo puskii. Vittu. No mitäs me sitten tehdään? Uusi suunnitelma. Pupupuuro lentää ympärinsä ja paskoo miinoja. Ja Vatteripatteri vetää viholliset miinoihin. Vittu hyvä suunnitelma. No, varsinkin kun se toimii. Lisää nopeutta ja miinoja. Pistää vaan pomme just tohon kohtaan, missä on tommonen iso läjä näköinen. Joo. Mä pistän tähän nyt. Okay. Au au au. Kiska sen ne. Jää! Näin joka toi toimii. Älä. Tule tänne. Missä toi Clank? Clank tuloo. Au. Au. Räähdä! That's for damaging me. Mä yritän niinku pommittaa niit sellai... Katso kun toi toimii, se on niin tyhmä! Lisää pommoja! Ei me mitään puskia tarvita! Noni. Tule lähelle vaan, uskallan! jos... No niin, nyt se kuolee! Legendari! No niin, nyt sä oot legendari! Etkö nyt sä tappet? hyvä! Yes! Pistä siihen vaan spawnia oveen eteen, niin ei niillä mitään mahdollisuutta. Rikko, katsotaan sen... Onkä! Gigi! Toimi niin hyvin.